Kauhajoen erämessuilla ollaan ja totta kai kivikangas on tullut myös isosti tänne mukaan. Eli kala-akka ja miten se meni? Katiska, akka ja verkko. No näinhän se oli. Arto ja Leena, miten meillä menne? Makkaraperuna oli kuule hyvä. Hyvä. Löystää kuule ulkomailta. Ensimmäinen messupäivä loppuu ihan kohta, mutta huomenna lauantaina ja sunnuntaina vielä aikaa käydä ostoksilla. Niin mitä te olette tänne tuoneet? No Sanelin veitset on. Sitten on kaikki verkot löytyy, muikut sekä normaalit ja löyhkäiset verkot. Sitten löytyy viiltosuojakäsinettä ja aapokalatupaa ja katiskaa ja... Haluatko vielä tietää? No kuule Anna, mennäänkö tuonne vaikka tänne oikealle päin? Jatketaan tänne suuntaan. Täältä löytyy ankkuria ja lippumerkkejä ja löytyy Sanelin tällaista pientä veistä. Ja sitten kun mä olen tää villaakka talvisin, niin sitten tulee vielä villat mukaan. Eli Tamneuleen villaa löytyy villahousua ja eräpaitaa ja merinovillaa raidalla ja täältä löytyy vaikka ja mitä. Ja se mitä ei löystää ei tarvita, eikö näin? Niin, ja sitten tietysti karhu ja järviset putki. Ai nyt on Ja muuten niin, retro. Kyllä. Että Oi, on, näytäpä. kuule, on sininen karhu ja punainen karhu ja järvinen. Loistavaa. Ei muuta kuin tulukahan shoppaille kuule retroa talaveksi. Ja työn iloa teillekin. Kiitos, kiitos.